Hei, olen Jenni ja mä näytän sellainen sydänletin. Ja mun tässä Letille-kirjassa, on täällä tällainen sydänletin ohje. Ja nyt näytetään, kuinka tehdään kalanruotoversio tästä letistä. Mä oon tehnyt tänne puolista hiuksista tällaisen poninhännän. Ja puolet hiuksista jää tänne auki niskaan, mutta tämän letin tekovaiheessa mä laitan ne pois tieltä. Eli laitan tänne ylimääräisen poninhännän vielä tänne niskaan. Siksi aikaa tehdään tämä letti. Ja sitten mä otan tämän puoliponnarin, joka on tässä päälaella, ja jaan sen kahteen osaan. Ja teen kalanruotoletin tähän puolikkaaseen. Eli jaan tämän puolikkaan vielä uudestaan kahteen osaan. Ja alan letittämään kalanruotoa. Eli otan pienen osion aina tämän letin reunasta ja siirrän sen tuonne toisen osion sisäreunaan. Eli nyt vasemmalta pieni osio ulkoreunasta oikean puolen sisäreunaan. Ja kalanruodosta mulla on erikseen video, jossa näytetään vaan ihan peruskalanruoto. Ja aina otetaan osio, pienen pieniä osioita letin reunasta vastakkaisen osion sisäreunaan. Ja tehdään kalanruotolettiä tämän koko puolikkaan loppuun saakka. Ja sitten teen saman tähän toiseen puolikkaaseen. Eli otan taas kaksi osiota ja aina ulkoreunasta vastakkaisen osion sisäreunaan pieniä suortuvia. Eli kalanruotolettiä uudestaan tähän vielä tähän toiseenkin puolikkaaseen tätä ponnaria. Mä kiinnitän nämä kalanruodot tämmöisillä pehmeillä pompuloilla, jotka on helppo irrottaa, koska myöhemmin mä irrotan noi pompulat. Sitten mä otan hiuslasson ja työnnän sen täältä poninhännän alta. Ja otan nämä lettien päät ja kaappaan ne tuohon lassoon mukaan. Ja vedän tällä lassolla nämä lettien päät ylöspäin täältä tämän ponnarin läpi. Eli nyt ne sojottaa tuonne ylös niin kuin sydämen sakarat. Ja sitten ne kääntyy tähän sydämen muotoon. Ja vielä vähän nypin tuota ulkoreunaa tuosta sydämen sakarasta muhkeammaksi. Ja sitten kiinnitän ne. Tässä on tärkeää, ettei yritä tehdä liian isoa sydäntä, koska silloin se ei pysy muodossaan. Eli kiinnitetään ne toisiinsa nämä kaksi lettiä niin, että se tulee nätin muotoinen sydän. Ja irrotetaan kaikki ylimääräiset renksut. Eli toi niskarenksukin vielä. Ja avataan noi kalanruotoletin päät tuolta lopusta. Ja sitten sen saa vielä pysymään paremmin sydämen muodossa, kun sinne laittaa pari pinniä. Tuolla on paljon materiaalia, jonka alle saa pinnin piiloon. Eli tuonne sydämen sakarasta pikkusen nyppää tuolla pinnillä kiinni ja piilottaa sen pinnin tuonne alle, niin se pysyy tuo sydän muodossaan.
Ja nyt ainakin kylmillä ilmoilla nämä hiukset on aika sähköiset, niin mä vaan suihkutan vähän vettä, että saadaan ne pysymään aloillaan. Ja siinä on sydänletti kalanruodoista.